Mikä toi on? Esihistoriallinen artefakti. Edelliset tuijotteli näitä niin pitkään, että lopulta muuttui itse tällaisiksi. Jonnet ei muista! Selitäpä vielä tää suunnitelma. Tää on mustaa feikkeestä kuulutus. Spede Gonzalesi. Sit yksinäinen ratsastaja ja tonto näkee sen, ja ne tulee timmua. Mä oon yksinäinen. Mä antaudun ja saan niistä palkkion. 10 001 taalaa. Ette tiedä, kuka mä oon. Tää sukupolvikysymys on. Sä oot liian nuori. Onks sä aina ollut hullu? Onks sä hiljattain menettänyt järkäs? Olet kyllä sen kasin kohdan, et mitään tiedä. Hyppäs tonne pulkkaan, niin mä viiän sut hirtettäväksi. Missä vettä? Missä? Kerro! Me ollaan nykyisin kovia jätkiä. On Suomen pääministeri. Jaha, neiti. No niin. Ola. Coca-Cola. Sä oot ihan liekeissä. No mä oon aina ihan liekeissä. Tiedätkö mitä tämä on? En. Tää on hiekkaa. Vaan kaikki! Täällä kaveri, joka tietää miten hirttäydytään. Kyllä vaan Gonzalesi elämässä parasta, niin no seikkaa. Tonto, näetkö sinä mitä minä näen? En, minä näen sinut ja sinä näet minut.